Liikunnalla on moninaisia vaikutuksia henkiseen hyvinvointiin ja palautumiseen. Toki myöskin meidän jokaisen käsitys hyvinvoinnista ja elämänlaadusta on erilainen. On ihmisiä, joilla on hyvin vähän kokemuksia, tämmöisiä positiivisia kokemuksia liikkumisesta, ja silloin heidän täytyy totutella liikkumiseen, mielellään valita sellainen laji, joka tuntuu miellyttävältä, ja sieltä saada niitä kokemuksia ihan omaan tahtiin. Liikuntahan vaikuttaa hyvin yksilöllisesti, se kohentaa mielialaa, vähentää jopa masennusoireita, se vaikuttaa uneen yleensä niin, että nukahtaminen helpottuu. Yleisesti ottaen liikunta vaikuttaa jaksamiseen ja voisi sanoa, että se vähentää nuutuneisuutta. Ja tällä voi tietysti olla vaikutusta myös työelämässä jaksamiseen. Liikunta on tässäkin suhteessa lääke, jolla on moninaisia yksilöllisiä vaikutuksia, mutta liikuntalääkettä pitäisi nauttia mielellään päivittäin.